tulla täältä! Varo. Nyt räjähtää kippu. Se on jossain tässä lähellä. Se on jossain tässä lähellä. Se on jossain täällä lähellä. Jossain täällä, jossain täällä, jossain täällä. Tää! Aa, se kaveri on tossa. Ah! Tuolla! Eliminoitu. Nice! Hyvä! Hyvä Miika. No hyvä niin. Miika. No niin, sit se yksi tyyppi jäljellä. Ja se voi... Ja mä vähän sanon, että... Meidän täytyy varmaan liikkuu... Hei, ota tosta... Toi, äkkiä. No niin, sit menoksi. Koska kato, kun pysytään silleen vähän niinku erillään, koska se voi kato sitten... Siellä vituu javelinillä kato sitten ylittää. No niin, jostain ampuu. Mistähän se tuli? Vittu, kun mä en näe ollenkaan. Se taisi tulla tuolta... Aha, grapple hookilla tulee. Missä sä näet se? Ei mitään tieto, mä kuulen vaan se. Aha, tuolla! Täällä puitteen takana. Ah, tossa! Noni, tossa! Vaihdaan se. Oh. Varo, varo, varo! Se voi kato yrittää... Mä muutoon puun paskaksi. Vittu, sä et lähde ahistamaan kyllä yhtään ollenkaan. Vittu, mä lähden. Hyvä! Kiro, Kiro, se on vihdoinkin saatana sun kohtaan. Vittu, kun ei saas huutaa nyt, kun on hiljaa sus. Adio. Hei, kato, tulihan se sieltä. No tuli se vittu vihdoin.